kello rupeaa olemaan piikissä, Joo. niin eiköhän me lähdetä Aloitellaan. loikottelemaan. Mun nimi on Pekka Saarelainen ja Tero Kankkunen. tervetuloa tähän meidän aamuvebinaariin tarveohjautuvasta toimitusketjusta. Ja tänään tosiaan käsitellään aihetta ja katsotaan vähän sisältöä. Puhutaan vähän, mikä se on, miksi se on kiinnostava asia. Sitten otetaan ehkä meillä poikkeuksellisesti tämmöisen esimerkin kautta, että miten tämä voisi käytännössä vaikuttaa jonkun tekemiseen ja mitä hyötyä siitä. Ja lopuksi luonnollisesti nykypäivänä otetaan vähän AI-asiaa, että miten koko tähän ketjuun liittyy AI ja koneoppimisasiat. Kyllä. Ja koitetaan siinä AI-osuudessakin ottaa konkreettisia esimerkkejä siitä, että mitä se ihan käytännössä tarkoittaa sitten eri työkaluissa ja näin poispäin. Joo. Eikä siinä mitään. Käydään ensin asiaan, eli lyhyt kertaus siitä, mitä me ollaan. Joo, Elisa Industry, kansainvälinen yritys. Meitä on yli 1100 globaalisti ja toimitaan 15 maassa. Ja meillä on reilusti yli 2000 asiakasta nykypäivänä, että varsin mittavaa toimintaa nykypäivänä. Ja meillä on muutama tuoteyhtiö, minkä ympärillä toimintaa sitten maailmalla vedetään ja me kuulutaan tähän diskreettiin industrial-sektoriin, tai oikeastaan meidän täällä kotimaan toiminnot etupäässä toimii tuolla alueella. Katsotaan oikeastaan siitä vielä, että mitä Elisa Industry Finland, eli meidän Suomen toiminnot on, niin meillä on Tampereella ja Helsingissä toimipisteet. Meitä on reilu 100 ja meillä on myöskin aika huomattava määrä asiakkaita, reilu 200. Ja me edustetaan sitten konsernin tuotteita, eli Linvare-tuotteita ja Sedapta-tuotteita tuohon teollisuuteen. Camline on enemmän tämmöistä puolijohdeteollisuuden tuoteperhettä ja Tenforce työturvallisuutta ja Kaukokuote elektroniikkavalmistuksia. Meillä on aika kattavasti asioita ja kaikki nämä liittyy tavalla tai toisella toimitusketjuun. Eli siinä mielessä ehkä mausteet muuttuu sen mukaan, että mikä on asiakasryhmä. Voisi ehkä tiivistää, että mitä tahansa tällaiseen niin sanottuun normaaliin toimitusketjuun tarvii ohjausta, niin tästä paletista sellaista löytyy. Kyllä. Ja sitten taas asiakaspuolelta niin voi sanoa, että meillä on kyllä niin kuin suomalaisista suuryrityksistä, meillä ei näy kalvot ilmeisesti. Katsotaanpas. Otetaan uusi yritys. Näkyykös nyt? Voiko joku kuitata? Yes. Pieniä teknisiä haasteita jostakin syystä. Slaidien jako tippui pois, mutta ei mitään, me jatketaan. Nyt ollaan back on the track. Joo. Niin, olin sanomassa, että asiakaskunnassa niin löytyy niistä suomalaisista suuryrityksistä sitten ihan sinne pienemmän pään PK-puolelle ja hyvin paljon eri toimialoja myöskin. Eli sieltäkin näkökulmasta se kattavuus on meillä aika laaja. Meillä on tässä Suomen henkilöstöllä niin 25 plus vuoden kokemus toimitusketjun kehittämisestä ja ollaan tehty huomattava määrä erilaisia tämmöisiä yrityskonsultaatioita. Kyllä. Ja aina se ei tarkoita toki, niin kuin sanoit, niin ohjelmistotoimitusta, vaan se voi olla ihan jotain muuta konsultointia myös. Kyllä. Mutta mennään eteenpäin. Mennään eteenpäin ja ollaan aika nopeita. Itse asiassa ei nyt vaihda. Jaha, mitäs? No niin. No. Eli nyt kun puhutaan toimitusketjusta, niin tuotteet on modulaarisia. Mistä tahansa ketjun vaiheesta voi aloittaa projektin, jos projektiin menee. Ne on aika joustavia, voidaan tehdä SaaSia tai on-premiseen. Elisa-yhtiön kun ottaa huomioon, niin cybersecurity on aika oleellinen asia. Ja kaiken ton keskellä on toi AI- ja koneoppimisasia, mikä esiintyy tässäkin esityksessä aika lailla. Eli AI-agentteja on otettu käyttöön ympäriinsä
toimitusketjua ja meillä on tuossa muutama esimerkki niistä. Kyllä. Ja se on tämmöinen seuraava taso nyt tähän analytiikkaan ja datan hallintaan, mitä on tehty myös aikaisemmin, eli yhdistellään dataa eri lähteistä, analysoidaan sitä ja tarjotaan se valmiissa muodossa, niin tämä tuo siihen nyt sitten ihan vielä uuden kulman. Joo. Muutamia asiakkaita, eli asiakkaita kun on yli 2000 ja Suomessakin yli 200, niin siinä on monenlaista toimijaa. Ja siinä on suurta yritystä, globaalia yritystä, paikallista yritystä, pk-yritystä. Eli vaikka nyt tässä esityksessä käytetään esimerkkinä sellaista firmaa, millä on globaali toimitusketju, niin lähes kaikki nämä toimitusketjun vaiheet koskee myös ihan keskisuurta ja jopa pientä yritystä. Tavalla tai toisella. Tavalla tai toisella. Toisella se on monimutkaisempaa, toisella vähemmän monimutkaista, mutta me ollaan jossakin vuosien varrella, jos jonkinnäköiseen toimitusketjuun törmätty, eli kokemusta niistä kyllä on. Ja riippumatta toimialasta yllättävänkin samanlaisia haasteita siellä toimitusketjussa on, eli yhdistäviä tekijöitä löytyy myös niin kuin toimialojen väliltä. Kyllä, ja jos unohtaa, että mikä se tuote on, niin loppuviimeksi kyse on aika lailla samanlaisesta tekemisestä. Mennään sitten se keskusteluaiheeseen, eli tarveohjautuva toimitusketju. Mikä se on? Voisi oikeastaan lähteä tästä. Niin siinähän mielessä ei ole keksitty mitään maailman uutuutta, eli demand-driven supply chain on ketju, mikä toimii asiakastarpeen ohjautuvasti. Ja sen sijaan, että niin kun suunnitellaan 5-vuotissuunnitelmia tai edes 1,5-vuotis- tai 2-vuotissuunnitelmia, ja toimitaan siinä muuttuvassa tilanteessa. Eihän niin kuin kaikki yritykset toimii joka tapauksessa. Ja mitä siinä on oleellista, niin kysyntälähtöisesti tehdään ennustetta koko toimitusketjuun. Ei pelkästään valmistukseen, vaan hankintaan, logistiikkaan, kuljetuksiin, kapasiteettiin. Ja sitten tässä on muita asioita myös, eli tuotannon ja tuoterakennetta pitäisi rakentaa niin, että se ottaa huomioon, että siinä on varasto-ohjautuvia tasoja ja myyntiohjautuvia tasoja, eli tuotekerrosten jakaminen oikein on aika oleellinen. Ja toki toimitusketjussa aika olennaista on se, miten pystytään niihin muutoksiin vastaamaan. Jos ajatellaan tilannetta, että tuotetaan 5-vuotissuunnitelmalla sitä vasemman jalan kumisaapasta, niin kaikki on aika helppoa, mutta kun toimitusketjussa jokin asia muuttuu, niin miten pystytään sitten reagoimaan tilanteeseen, ja siitä tämä meidän case-esimerkki erityisesti kertoo, Kyllä, koska jo. Loppuviimeksi toimitusketjuhallinnassa on aika pitkälti kyse siitä, että miten muuttuviin tilanteisiin pystytään vastaamaan. Ehkä tuo dynaaminen on semmoinen, koskee koko ketjua, ja jotkut asiat on toimitusketjussa aika kiinteitä, mutta ne vaan täytyy sitten huomioida. Kyllä. No konkreettisesti vielä, jos katsotaan, mitä eroa on tämmöisellä perinteisesti ohjatulla toimitusketjulla ja sitten tällä tarveohjautuvalla, mistä me puhutaan, niin perinteisesti ohjattu toimitusketju perustuu siihen tietoon, mitä sieltä edellisestä portaasta yleensä saadaan. Ja jos meillä on pitkä toimitusketju, niin se tieto saattaa sisältää viiveitä ja siihen tulee vääristymää. Ja kaikki varmaan tietää tämän bullwhip-efektin tai Forrester-efektin, mistä puhutaan. Eli pieni vaihtelu loppukysynnässä saattaa aiheuttaa sinne toimitusketjun alkupäähän aikamoista heilahtelua, ja siihen on erinäköisiä syitä, mistä tämä johtuu. Ja tarveohjautuvassa toimitusketjussa taas yritetään jakaa sitä tosiasiallista kysyntätietoa koko sen ketjun läpi mahdollisimman nopeasti. Eli pystytään tekemään ne päätökset eri pisteissä perustuen siihen todelliseen tietoon ja nopeasti, ilman että sinne tulee sitten tämmöistä ketjun peräkkäisistä vaiheista johtuvaa niin kuin viivettä ja virhettä myös, eli jokainen ketjun toimija optimoi sitä omaa tekemistään, ja se viimeinen näkee aika lailla erilaisia lukuja kuin mitä tuo alkupäässä on. Ja nythän tämä ketju voi tietysti olla yhden yrityksen sisällä, tai tämä voi sisältää useita yrityksiä, että joku yritys tekee tiettyä osaa tästä toimitusketjusta ja joku toinen yritys toista, tai sitten tämä pidempi ketju on saman yrityksen hallinnassa, mutta sillä ei loppuviimeksi ole tässä merkitystä, kuinka tätä ketjua ohjataan. Jos katsotaan, minkälaisia
suunnittelun ja toteutuksen vaiheita toimitusketjussa on, niin oleellista toimivan imuohjauksen tai tarpeenohjautuvuuden kannalta on, että nämä eri vaiheet olisi jollakin tapaa kontaktissa toisiinsa. Niin kuin minimi olisi keskusteluyhteys, joku muu viestinvaihto ja ideaalitilanne, että nämä kaikki on samassa tietomallialustassa, jolloin kaikki asiat on kaikkien nähtävillä. Eli lähdetään tuolta ihan tarvesuunnittelusta, toimitusten suunnittelusta, kuljetusten suunnittelusta ja sitten tehdään toimitusketjun toteutusta ja sitten perinteistä valmistusta, missä on niin kuin logistisia operaatioita, valmistuksen asioita. Ja kun nämä kaikki on jollakin tavalla yhdistetty toisiinsa, niin nähdään koko ajan reaaliaikaisesti tilanne. Kyllä. Reaaliaikainen tässä nyt tarkoittaa tunteja, mutta semmoisen 12 kuukauden soppisuunnitelmaan nähden se on hyvin reaaliaikaista. Ja useinhan näkee, että nämä eri tasot ei ole kiinteästi liitetty toisiinsa niin kuin järjestelmämielessä. Joo. Esimerkiksi, että voidaan vaikka suunnitteluprosessia pyörittää Exceleen ja sitten siirtää sitä tietoa vaikka SZOP-palaverien kautta sinne tuotannon suunnitteluun ja kapasiteettisuunnitteluun. Tämä on tämmöinen perinteinen tapa, Joo. Mutta siinä on tiettyjä haasteita tiedon hitauden ja sen oikea-aikaisuuden ja tietysti työmäärän suhteen, että kaikki tämä suunnitelman siirtäminen toteutuspuolelle vaatii sitten usein manuaalista työtä ja tähän yritetään löytää lääkkeet. Otetaan tähän tämmöinen esimerkki ehkä globaalista toimitusketjusta. Ja jos ajatellaan kuvitteellisen yrityksen globaalia toimitusketjua, niin siinä on aika monta toimijaa, minkä pitäisi olla jollain määrin perillä siitä, että miten tilanne on muuttunut. Eli on niin kuin paikallinen tai maanosa tai maakohtainen, mikä onkaan se myyntiorganisaatio, niin sen kysyntä ja kysynnässä on jakauma tuotteiden välillä. Sitten meillä on konsolidointi, kokonaiskysyntä ja silloin ollaan jo mahdollisesti puhutaan useammasta eri ERPistä ja useammasta eri versiosta ja nämä ei keskenänsä keskustele millään tavalla. Sitten todella hankala asia, jos tämmöinen on hallittavana, että miten globaalia toimitusverkostoa nettolasketaan, eli mistä keskusvarastosta tai jakeluvarastosta siirretään mitä. Ja sitten vasta päästään semmoiseen ehkä perinteiseen näkymään, mikä on se yhden tuotantolaitoksen tuotannon suunnittelu. Ja kaikki nämä muut on yleensä jossakin Exceleissä tai viestinvaihdossa. Ja ne ei millään lailla elä siinä mukana, jos yhdessä tuotantolaitoksessa tapahtuu jotain. Sen jälkeen on vielä kuljetukset, mikä on taas joku irrallinen osa ja aiheuttaa hidastuvuutta siihen, että miten tieto liikkuu siinä ketjussa. Kyllä. Ja vaikka tämä on tässä piirretty aika reteästi tuohon globaaliin mittakaavaan, niin yhtä lailla tämä sopii, jos ajatellaan vaikka kotimaista toimijaa, jolla on useita myyntivarastoja, ehkä useita tehtaita ja sitten pitää pelata sitä peliä, että missä varastoidaan, missä tuotetaan, miten täytetään. Ehkä kuljetusproblematiikka on silloin vähän yksinkertaisempi, mutta tämä skaalautuu myös niin kuin pienempäänkin. Kyllä, ja jos on yksi tehdas, niin silti nuo kaikki muut asiat joutuu tekemään, paitsi tuon verkostosuunnittelun. Eli kyllä tämä on aika yleispätevä asia. No jos ajatellaan, että mikä etu siitä yhdestä alustasta, on se mikä tahansa alusta, on se, että silloin voidaan jakaa näiden hyvinkin eri aikaisten tai eri tahtisten asioiden tuloksia, simulaatioita keskenään ja tutkia, että miten se koko ketjussa vaikuttaa. Ja silloin päästään siihen, että erilaisten skenaariosimulaatioiden kautta löydetään optimaalinen tilanne ja siitä voidaan sitten vielä niin kuin analysoida asiaa. Esimerkiksi ollaan tehty simulaatio ja ollaan liikuttavan yksimielisiä, että tämä on hyvä ratkaisu ja sitten katsotaan rahaa, niin ilmenee, että se onkin liikevaihto- tai kassavirta mielessä vähemmän suotuisa ehdotus, jolloin saatetaan palata sitten suunnitteluun uudestaan, mutta tämmöistä mahdollisuutta ei ennen ollut. Ja ylipäätään se, että voidaan tehdä tämmöisiä simulatiivisia skenaarioita ilman, että vaikutetaan siihen tämän hetken
käytössä olevaan suunnitelmaan, niin se on aika kova juttu ja esimerkiksi ERP-järjestelmissä monesti aika haastavaa, että jos lähdetään skenaarioita tekemään järjestelmään, niin se tarkoittaa, että meillä jo oikeasti muuttuu asiat ja siellä ruvetaan jotain ehkä reagoimaan siihen tilanteeseen, niin tämän tapainen mahdollisuus on todella hyödyllinen. Nämä on tosiaan, koska valtaosa ERPistä on transaktiopohjaisia kirjanpitojärjestelmiä, niin jos jotain tein, niin sen tein, ja sitten on tosi vaikea saada sieltä pois, ihan niin kuin kirjanpitomielessäkin. Eli ne ei lähtökohtaisesti ole suunniteltu simulaatioihin, ja siinä mielessä, jos on tuotantosimulaatiojärjestelmä, missä voi tehdä näitä kokeiluja, Kyllä. ja sen jälkeen sen suotuisan mallin tallentaa, Kyllä. niin ei ole sitten vaikeuksissa sen auditointiryhmän kanssa, Kyllä. koska on tehty kummallisia asioita. Ja tämä tietty pätee eri tasoilla. Se voi olla karkea suunnittelua tai kysynnän mallintamista tai sitten ihan tarkan tuotantosuunnitelman what if-tyyppistä pelaamista. Nyt me ollaan puhuttu vielä siitä, että eri skenaarioita simuloidaan, mutta tuossa on tuo process orchestration ja sitten myös kommunikaatiokanava, mistä ei puhuttu. Eli kun joku vaihe, vaikka kysyntäennuste muuttuu ja se menee ketjussa läpi ja simuloidaan, miten meidän globaali verkosto pystyy hanskaamaan, miten toimittajaverkosto, miten meidän tehdasympäristö pystyy tekemään ne. Jos siitä löytyy jotain, niin silloin pitää alkaa keskustelu. Tämä ei onnistu, mitä tehdään, jolloin sitten voidaan samassa alustassa läpinäkyvästi keskustella siitä aiheesta eri tahojen kanssa, että me ei nyt voida tätä A:ta tehdä, mutta B:tä voitaisiin tehdä, jolloin joku myyntiorganisaation vaiheessa sanoo, että me voidaan ottaa noin, me saadaan ne menemään. Juuri. Eli semmoinen läpinäkyvyys tässä hommassa silloin, kun näitä skenaarioita käydään läpi, on aika oleellista. Kyllä. No nyt on puhuttu aika paljon teoriaa ja miten asiat voisi mennä, ja nyt sitten ehkä katsotaan konkreettisesti tämmöisen melko räikeän esimerkin kautta, mikä ei toivottavasti esiinny kovin usein, mutta tämän tapaisella esimerkillä on hyvä näyttää, että tämmöisiä tiedetään tapahtuneen. Kyllä. Eli otetaan tämmöinen esimerkki, missä useamman tehtaan organisaatiossa jostakin syystä yksi tehdas vaikuttuu lakosta. Voi olla, että se on vaikka yhdessä maassa ja sinne syntyy tilanne, että on lakko tulossa. Niin mitenkä tarveohjautuva toimitusketju lähtee ratkaisemaan sitä asiaa? No, perinteisessä mallissa alkaa aikamoinen huabaloo ja palaverien pitäminen ja tehdään nopeasti päätöksiä ja niitä sitten perataan niitä päätöksiä mahdollisesti kuukausia. Joskus saattaa mennä niin kuin vuosikin siinä, että selvitetään ylimääräisiä varastoja ja kasautuneita asioita tai jättämään. Niin mitenkä tämmöisessä integroidussa järjestelmässä pääsee siihen hommaan? Katsotaan ensin nykytilanne, nähdään, että onko meillä vapaata kapasiteettia, koska kaikki on läpinäkyvää. Voidaan todeta, että jossakin yksikössä voisi olla mahdollisuus tehdä vastaavia tuotteita, tai sitten voidaan nähdä, että sen vaikuttuneen tehtaan tuotteet ei ole niin kriittisellä aikajanalla, jolloin siirretään ne tuotteet taaemmaksi ja tehdään jotain muuta toisaalla. Ja sen jälkeen, kun ollaan löydetty suhteellisen tyydyttävä tilanne, niin lasketaan tämä koko verkosto uudestaan simulaation. Eli nyt tässä vaiheessa me simuloidaan, että miten tämä asia voisi mennä ja todetaan, että verkosto kykenee tämän hoitamaan, verkostossa riittää komponentteja ja lähdetään siitä sitten eteenpäin. Tai nähdään, miltä osin ei enää pysytä suunnitelmassa. Kyllä, että eli sekin on ihan mahdollista. Ja silloin voidaan lisätä johonkin toisaalle vuoroja tai jotain muuta. Tai lähteä kommunikoimaan asiakkaalle, että nämä ei onnistu ja näin poispäin. Mutta saadaan heti se tieto, että juuri nämä toimitukset ja nämä tuotteet kärsii nyt tästä tietyllä tavalla. No, sanoit oleellisen asian, eli vaikuttuneet tuotteet näkyy yhdestä paikasta. Eli vaikuttuneet tuotteet ja vaikuttuneet asiakkaat. Eli tämmöisiä asiakastarpeita ei pystytä täyttämään, jos tämmöinen skenaario tapahtuu. No sitten me voidaan katsoa erilaisten
verkostopisteiden allokaatiot ja miten tämä vaikuttaa kuljetusmatkoihin, kuljetuskustannuksiin, mitä tahansa muuta se muutos sitten tekee. Voidaanko paikata jotain kuljetuksilla ottamalla nopeampia rahteja tai vastaavaa, mikä niiden kustannusvaikutus on, tämän tyyppistä analyysiä pystytään helposti tekemään. Kyllä. Seuraava vaihe on se, että kun on tehty skenaario, miten tämä verkosto toimisi, niin tutkitaan uudestaan, tai oikeastaan koko ajan ollaan samassa ympäristössä, palataan siihen näkymään, missä nähdään, että miten täyttyy erilaiset asiakastarpeet, ja jos tilanne on huomattavasti parantunut, hyvä juttu. Jos siellä on vielä avoimia asioita, niin voidaan käyttää esimerkiksi assistenttia, AI-assistenttia, miltä kysytään, että mikä estää näiden tilausten täyttymisen, ja voidaan saada siihen vastaukset. Sä palaat siihen vielä tuossa myöhemmin, kerran vähän lisää tuosta AI-assistentista. Mutta sen jälkeen voidaan tehdä vielä seuraavan kierroksen säätöjä, voidaan allokoida resursseja uudestaan ja sitten päästään semmoiseen tulokseen, että voidaan tarkastella, että mikä tämä tekee meidän mittareille, mikä on meidän varaston arvo, mikä on meidän käyttöaste ja niin edespäin. Joskus niihin ei voi vaikuttaa, joskus voi. Mutta oli niin tai näin, niin ainakin nähdään se vaikutus ja tiedetään, että tämän tapainen incidentti aiheutti meille nyt tällaiset asiat varaston arvoon, toimitusvarmuuteen, euroina, mitä vaan, joka on jo arvokas tieto sinänsä. Kyllä. Ja edelleen ollaan simulaatiossa, eli mitään ei olla tehty eikä muutettu eikä lähdetty hätiköimään, vaan on kokeiltu erilaisia vaihtoehtoja. Periaatteessa voitaisiin automatisoida tämä täysin, että jätetään tämä nyt järjestelmän algoritmeille tai AI:lle, miksi sitä haluaa sanoakaan päätettäväksi, mutta todennäköisesti toimitusverkostossa on sellaisia muuttujia, mitkä ei tällä hetkellä ole AI:n ymmärrettävissä. Asiakassuhteita, myyntikanavasuhteita. Asiakkaiden välisiä prioriteetteja, tämän tapaisia asioita, mitkä on joskus ehkä haastavia matemaattisesti malli. Joo, eli siinä on ehkä hyvä olla sitten ihmisen interventio, ettei tehdä suoraviivaisia päätöksiä. Hyvä. Eli no ihan nyt alimmalla tasolla sitten tässä on kuva jo yhden tehtaan hienokuormituksesta ja vaikkapa tiettyjen koneiden tuotantojärjestyksestä sitten. Ja se voidaan tuoda ihan tänne työjonotasolle asti, että lopulta vaikka täältä nyt hienokuormituksesta sitten vapautetaan uusi tuotantojärjestys niille koneille ja tehtaille, missä nämä korvaavat tuotteet tehdään. Ja tämä on nyt se viimeinen taso sitten, hienokuormitus ja sitten se suunnitelman jalkauttaminen sinne toimeenpanoon. Tässä on otettu esimerkiksi nyt, että voidaan tarkastella vaikka kriittisen asettajaryhmän näkökulmasta tätä asiaa. Ja se on niiden niin sanottujen hätäratkaisujen ongelma. Että se näyttää riittävän korkealta, riittävän hyvältä ja sanotaan, että joo, tehdään näin. Ja kun se päätös jalkautuu jonain päivänä sinne valmistavaan yksikköön, niin siellä on työjohtaja sanoo, ihan mahtava suunnitelma, mutta ei meillä ole työkaluja. Eli sitten päädytään siihen, että ei sitä voi joka tapauksessa tehdä. Eli se, että nyt tässä integroidussa järjestelmässä voidaan mennä ihan sinne tuotannon tekijätasolle ja katsoa, että vaikka yksilötasolle, mutta ainakin koneen ryhmätasolle ja myös täällä voidaan sitten vielä hakea niitä vaihtoehtoisia tapoja, että mitäs jos tuohon otetaan nyt viikonloppumiehitys tolle koneelle, mitä se tarkoittaisi tai näyttää siltä, että tarvitaan ekstra henkilö tuohon vuoroon, niin se saadaan sitten jo tosi toteutettavalle tasolle se meidän uusi suunnitelma. Hyvä. Eli meillä on olemassa tilanne, missä meillä on yksi tehdas pois pelistä, me on otettu sen kapasiteetti pois pelistä, sääntöjen mukaan tarkasteltu, miten verkosto voi toipua siitä tilanteesta, eli miten voidaan uudelleen reitittää valmistusta, mitkä tehtaat mahdollisesti voisi tehdä samaa tuotetta, onko ne ylipäänsä ne tuotteet pakko tehdä sillä viikolla, eli mikä niiden toimituslupaus on,
me on tarkasteltu kapasiteetti, me on tarkasteltu myös kriittisten komponenttien saatavuus siinä kapasiteettivaiheessa. Ja niistä on syntynyt verkostoon siirtosuunnitelma, simulaatio. Ja nyt me ollaan semmoisessa kohdassa, missä tarkastellaan, että mitenkä kuljetukset onnistuu. Eli nyt varsinkin jos puhutaan siitä, että meillä on globaali toimija, niin osa tavarasta saattaa olla jo laivassa. Kyllä. Ja osa tavarasta on maantiekuljetuksessa tai junakuljetuksessa. Ja silloin on syytä myös katsoa, että mikä näiden kuljetusten tilanne on, pystytäänkö niihin vielä vaikuttamaan. Ne toki on huomioitu liittaimessa siinä, kun sitä kapasiteettia on laskettu. Mutta joku tavara on kuitenkin jo liikkeessä. Ja silloin päästään porautuun johonkin vaikuttuneen tilauksen niin kun vaatimaan komponenttiin, nähdään missä laivassa se on ja missä se laiva on menossa. Ja tässä on niin kun esimerkki, miten AI:ta voi hyödyntää. Niin tässä on AI-agentti, mikä laskee sitä todennäköistä saapumishetkeä liveenä AISSI seurannon mukaan, missä se laiva menee kulloisellakin hetkellä. Ja vaikka tämä esimerkki esitti nyt sitä, että meillä pysähtyy yksi tehdas ja tiedetään tavallaan se, niin tätä voisi ajatella myös toisinpäin, että nyt jos oltaisiin muuten normaalissa tilanteessa, mutta se laiva juuttuu tuonne kanavaan, mikä tietysti on hyvin epätodennäköistä. Mutta semmoistakin tiedetään sattuneen. Tämä voitaisiin tehdä toisinpäin, eli lähteä siitä, että mitäs kamoja meillä nyt on siellä laivassa ja miten se vaikuttaa meidän suunnitelmiin ja lähteä purkaa taas sieltä vaikkapa tästä inputista sitten ylöspäin sitä asiaa. Tämä on toinen näkökulma. Kyllä. Samaan juttuun. Tämä on itse asiassa aika yleinen näkökulma, eli nyt me ollaan siinä toimitusketjun suunnittelupisteessä, missä on toimittajaportaali ja toimittajayhteistyö ja kuljetukset. Ja jos otetaan esimerkiksi nyt vaikka se, että se laiva sattuisi olemaan tuossa kanaalissa poikittain, niin silloin meillä on näkymä siinä aikaisemmassa suunnittelutilanteessa ja vaikkapa se AI-botti voisi kertoa, että mitkä tilaukset on vaikuttuneita siitä pakkauksesta, mikä sattuu olemaan siinä lavassa, siinä kontissa ja siinä laivassa, jolloin nähtäisiin nämä asiakastilaukset vaikuttuu ja silloin voitaisiin lähteä etsiä siihen ratkaisuun, että mikä muu tapa voisi hoitaa sen asian. Juurikin näin. Toki mikään järjestelmä ei tee taikoja, että jos se laiva on siellä, niin se laiva on siellä, mutta se on huomattavasti miellyttävämpi tietää mahdollisimman aikaisin, että minkälaisen tilanteen kanssa ollaan tekemisissä. No toinen esimerkki on se, että yksittäinen toimittaja alkaa olemaan merkittävä haaste, Kyllä. jolloin niin kuin tämän toimittajaportaali ja toimittajakyvykkyyden kautta voidaan ajatella niin, että esimerkiksi nyt vaikka todetaan raportoinnin kautta, että toimittaja ABC on X päivää myöhässä, jolloin se voi ehdottaa, että ruvetaan tilaamaan niitä X päivää aikaisemmin. Tai kasvatetaan puskurivarastoa. Joo. Tai sitten niin kun, jollei keskustelu auta, niin voidaan alkaa miettiä, että onko joku muu kuin ABC toimittamassa niitä. Eli se on toinen tämmöinen tarveohjautuvan asian niin kuin inputti. Kyllä. No, sitten voi olla niin, että myynti muuttuu. Eli syntyy joku merkittävä boosti myynnille. Esimerkiksi nyt vaikka toinen hypoteettinen asia, että syntyisi tariffi, jolloin niin kuin myyntikanavaan tulee aikamoinen häiriö. Eli yhtäkkiä jotkut asiat on erittäin kiinnostavia saada mahdollisimman äkkiä, jolloin se kauan sitten tehty suunnitelma on täysin vanha. Ja silloin pitäisi katsoa, miten tämä toimitusverkosto pystyy reagoimaan tämmöiseen, mitkä asiat on missä maantieteellisellä alueella, mistä niitä voisi palvella, pystyykö näitä verkottaa uudestaan ja tehdä simulaatiot, mikä on tämmöisen muuvin taloudellinen arvo tai haitta tai mikä siitä nyt sitten syntyykään. Ja jos ajatellaan vielä, että mitä sitten tapahtuu, että tulee tämmöinen hetkellinen älytön piikki, niin jos palattaisiin siihen alkupään kalvoon, niin yhtäkkiä sille raaka-ainetoimittajalle tulee 200-300% ennusteita, että nyt näitä menee. Ja jos ei sillä ole mitään muuta näkyy, jos se asuu jossakin
melko kaukana TV:stä, niin ei tiedä mistä on kyse, mutta sehän painaa koneet täysille ja 3 kuukautta myöhemmin ei tarvita enää mitään. Eli nämä on semmoisia liikkeitä, mitkä niin kuin merkittävästi hyötyisi läpinäkyvyydestä. Eli lopulta palataan taas oikeastaan siihen muutosten hallintaan tässä toimitusketjussa. Muutoksia on niin erilaisia ja eri inputeista tulevia, että niitä ei niin kuin etukäteen pysty analysoimaan, ja sitten tietysti kaikki ristikkäiset summavaikutukset, niin ne on arvaamattomia. Siitä on kysymys. Joo. Ja niin kuin me tiedetään jo ihan niin kuin imuohjaus toimii logistiikkaan ja tuotantoon asti, eli siitä meidän ei varmaan tarvitse väitellä, onko imuohjaus toimiva ratkaisu. On toki asioita, missä sitä ei tarvita, mutta kyllä. Aika usein. No nyt jos palataan vielä tähän lakkoesimerkkiin, niin jos tämä tilanne nyt jostain syystä purkautuisikin, eli lakko peruuntuisi ja työrauha saavutettaisiin, niin tämä tilanne olisi hyvin nopea purkaa. Eli taas muutos sitten siihen alkuperäiseen suunnitelmaan olisi niin kuin yksinkertainen tehdä, ja ihan vastaavalla tavalla se saataisiin nopeasti, helposti tehtyä ja jalkautettua sitten eri toimijoille. Eli kyllä, ja toimittajaportaalin kautta niin kuin päivittyneet tilaukset, samoin, että se kommunikaatiokanava menee toimittajaportaaliin, eli voidaan kertoa, että miksi tämmöisiä tehdään ja mikä on mahdollisuudet muuttaa sitä. Hyvä. Alright, eteenpäin. Mennään. Joo, me itse asiassa jo liipattiin aihetta hiukan, mutta jos otetaan vielä yksi takaisinpäin, niin kaikkialla toimitusketjussa on pieniä automatisoitavia asioita. Ja kaikki asiat, mitkä alkaa kiinnostaa automatisoitajilla, on potentiaalisia kohteita AI:lle ja AI-agenteille. Eli ne AI-agentteja on niin kuin reagoivia tai tavoittelevia, varmaan niin kuin satoja ja tuhansia erilaisia sovellustapauksia. Mutta missä tahansa tässä ketjuvaiheella, jos syntyy sellainen tilanne, että jonkun volyymin tai massan tai aikajänteen niin kuin hektisyyden takia ei kannata alkaa niitä käsineen tekemään, niin silloin voi alkaa harkita AI:ta. Ja otetaan tähän pari esimerkkiä. Ja yksi esimerkki on kysyntäennusteen tekeminen koneoppimisen avulla. Ja silloin niin kun peilataan historiatietoa ja uuden tulevan inputteja ja tehdään siitä projektioa, miten nimikkeiden kysyntä tulisi muuttumaan. Ja niin kun sinällään yhdelle nimikkeelle täysin tehtävissä. Eli kuka tahansa voi ottaa 3 vuoden myyntihistorian nimikkeestä ja saapuvista nimikkeistä ja alkaa analysoimaan, että miten tämä käyttäytyy. Jos on yhtäänkään tehnyt sitä, niin saattaa huomata, että tässähän on ihan selkeää kausimaisuutta. Ja hyvä näin, mutta sitten jos nimikkeitä on tuhansia, sanotaan vaikka 5000 nimikettä, ja niitä tulisi nyt vaikka 500 vuodessa lisää, niin kukaan ei niin kuin missään universumissa ala laskeen 2 tämmöistä Exceliä päivässä niistä uusista nimikkeistä plus ne kaikki 5000 nimikettä aikaisemmin. Eli tämähän on täysin optimaalinen koneoppimis-AI-keissi, missä joka päivä lasketaan trendit, miten tämä tulee käyttäytyä, onko tässä muutoksia. Ensinnäkin tunnistetaan, onko se kausimainen nimike, eli usein käyttämäni esimerkki on joulupallo, ja joulupallon kysyntä alkaa riippuen henkilöstä niin syyskuusta marraskuuhun, ja sitten se loppuu. Ja AI pystyy tunnistamaan tämmöiset asiat ja ehdottamaan lisäyksiä varmuusvarastoihin, ja se pystyy ehdottamaan ostoerien lopettamisen automaattisesti, jolloin tunnistetaan mahdollisesti liikkuvia. Kyllä. Niin ja automaatioastetta voidään tietysti säätää, että meneekö uudet ohjausarvot vaikka automaattisesti käyttöön vai katselmoiko joku ihminen ne läpi ja vielä varmistaa. Niin tätähän monesti sitten vielä vähän säädellään. Toinen asia on niin kuin toiminta, missä jatkuvasti tulee ja lähtee nimikkeitä pois. Niin tulevien nimikkeiden osalta on tietty semmoinen ongelma, että miten tämä tulisi käyttäytyä. Niin tämmöisessä niin kuin koneoppimismallissa voidaan kertoa, että se käyttäytyy
tai kuuluu tähän nimikeryhmään, jolloin se perii sen nimikeryhmän käyttäytymistä, tai sille voi antaa jotain muuta tietoa, tai sille voidaan antaa tietoa, että meillä uudet tuotteet käyttäytyy näin, jolloin niille tulee kauhean piikki ja sitten pikkuhiljaa laskee. Eli kaikkia tämmöisiä asioita, mitkä on tehtävissä, mutta äärimmäisen hankalia käsipelillä. Ja näihin sisältyy monesti sitä hiljaista tietoa ja ihmiset käyttäytyy eri tavalla. Siellä yksi määrittää parametrit toisella tavalla ja toinen toisella tavalla. Tämä myöskin yhtenäistää ja helpottaa sitä systemaattista lähestymistä näihin asioihin. No joku voisi tietenkin kysyä, että toimiiko tämä kaikille? No ei toimi, mutta se mikä tässä mun mielestä on yksi niin kuin hienoimpia asioita on se, että hyvin tehty AI-järjestelmä tarkkailee itsensä ja tekee tämmöistä trust score, eli miten hyvin tämä ennuste toteuttaa niin kuin oikeaa maailmaa. Ja se ilmoittaa, että tämä menee pois päältä, koska tämä ei enää vastaa. Niin kuin ja aina meillä voi olla ne erikoistuotteet tai jotkut erikoistapaukset, mitkä käsitellään erikseen, mutta se iso massa, missä se suuri työmäärä on, niin ne saadaan automaattisemmin hallintaan. Siitä on usein kysymys. No siinä on yksi esimerkki. No sitten toinen nyt aika uusi juttu, niin nyt ihan konkreettisesti on saatu tuotua näihin meidän ohjelmistotuotteisiin myös näitä kielimalleja. Eli kaikkihan nyt on käyttänyt ChatGPT ja muita chattibotteja, mutta nyt se alkaa olla niin kuin konkretiaa näissä toimitusketjun työkaluissa. Ja kielimallit vapauttaa nyt meidät siitä, että meillä tarvitsisi olla tarkkaan määriteltyä analytiikkaa ja mittaristoja valmiina, vaan voidaan... Joka spesiaalikeisi. Niin, voidaan tilanteen mukaan luonnollisen kielen avulla kysyä niitä kysymyksiä ja analysoida sitä dataa. Tässä on 3 niin kuin näkökulmaa. Ensinnäkin ihan järjestelmän käyttöön liittyvät kysymykset, eli järjestelmät on aika monimutkaisia, monesti joku käyttää tiettyä osa-aluetta, joku jotain toista, niin kielimallin avulla pystytään sitten helposti kysymään, että nyt haluaisin tehdä järjestelmällä tällaisen asian, kuinka se pitäisi tehdä, selaamatta mitään manuaaleja tai ohjeistusta ja näin poispäin. Tämä on itse asiassa aika hieno juttu. Niin toi meidän aikaisempi esimerkki, eli meillä tapahtuu jotain yllättävää. Kyllä. Ja meillä on spesifejä kysymyksiä, että mulla on tilaus ABC, ja minkä takia en voi tehdä tätä. Ja voi jopa kysyä, että mitä ehdotat tehtäväksi. Kyllä. Toki just nämä niin kuin dataan liittyvät kysymykset, eli kaikki, mitä siellä tietokannassa on, niin voidaan vapaamuotoisesti kysyä. Ja sitten tuo 3. näkökulma, että tämä oppii siitä, miten sitä on käytetty aiemmin. Jos olet antanut palautetta siitä, että vastasit huonosti, kun kysyin edellisen kerran toimitusaikaa tälle tilaukselle, niin järjestelmä oppii sitten siitä ja tavallaan paranee käytön myötä, mikä on erona sitten tämmöiseen perinteiseen analytiikkaan. No jos ajatellaan vielä ihan nopeasti, että mikä tästä niin kuin on se ensimmäinen ihan älytön työmäärää vähentävä asia, niin jokainen meistä on varmaan jossain vaiheessa työuraa tai ehkä melko useinkin tehnyt raportteja, että kuumahuoneesta on ilmestynyt henkilö ja sanonut, että selvitäpäs tämmöinen asia, tee mulle raportti, missä näkyy. Ja sit sä oot 3 päivää tehnyt sitä jotain kryptistä makroa, mikä sen laskee. Sitten sä menet näyttää sen, okei, se oli ihan mielenkiintoista ja homma jatkuu. Se tieto saattaa olla äärimmäisen tärkeä, mutta se on todella työlästä hommata, niin nyt ollaan kiinnostavan asian äärellä. Eli... Joo, tässä on nyt ihan näyttökuvana samaa asiaa, eli tuossa pienemmässä kuvassa on tämmöinen notifikaatti, eli järjestelmä on itse tunnistanut tiettyjä asioita, mihin olisi syytä kiinnittää huomioon. Siellä on vaikkapa tietyllä myyntialueella nyt ennusteet, tarkkuus heikentynyt jostakin syystä tai on havaittu, että siellä on nyt erityisen suurta kysyntää jollakin tuotteella. Eli voidaan tuoda sieltä notifikaatteja käyttäjien niin kuin tueksi. Ja sitten tuolla taustalla näkyy taitaa olla kapasiteettisuunnittelujärjestelmästä tämmöinen chat-ikkuna, missä käyttäjä on siis kirjoittamalla kysynyt erinäköisiä asioita. Vaikkapa, että mitä materiaaleja meillä tulee ensi viikolla puuttumaan tai mikä on tämän tilauksen odotettu toimitusaika.
Ja sieltä tulee sitten vastaus ja liitteenä siinä on tarkemmat detailit. Ja tämä on nyt ihan todellisuutta tällä hetkellä. Ja se, mikä tässä on ehkä teknisesti ollut haastavinta, on se, että kaikki tuo data ja massatietoa tuolla takana on aika kryptistä, eli se on lukuja ja koodeja. Ja tämmöinen niin kuin chat-botin yhdistäminen tämmöiseen transaktiodataan ei ollut aivan ongelmatonta, ja nyt ne alkaa olla hyvin toimivia. Eli niin kuin vaikka Sirillä voit kysyä ja saat transaktiodatasta vastauksia, niin hienoja edistysaskeleita tälläkin alueella. Ja ei pidä vähätellä sitä, että toimii suomeksi, ruotsiksi, italiaksi, englanniksi ihan samalla tavalla. Eli tämä on kielimallin yksi etu, että ne kielet, mitkä siellä on mukana, niin yhtä lailla homma rokkaa, riippumatta mikä nyt käyttöliittymän tai datan kieli on. Niin. Olin Savossa viikonloppuna, meneekö sille? En ole kokeillut, voi olla, jossakin ne rajat menee järjestelmän suhteen. Meillä alkaa olemaan aiheet tältä päivältä käsitelty, mutta meillä on vielä kiinnostavaa aihetta muuta. Joo, 22. päivä toukokuuta tapahtuu suuria, eli järjestetään tällainen perinteinen toimitusketjun kilpailukykytapahtuma, joka rakentuu sillä tavalla, että meillä on aamupäivällä siellä 2 vaihtoehtoista osa-aluetta. Meillä on yritysvierailuja tukkukaupan ja teollisuuden alalle. Ja sitten on tämmöinen täsmätietoisku, oston ja hankinnan aamu rinnakkaisena siinä aamupäivällä. Ja sen jälkeen meillä on lounasta tuolla Tampereen messukeskuksella ja sen jälkeen alkaa sitten niin sanottu seminaariosuus. Eli meillä on siellä puheenvuoroja asiakkailta, meiltä, ajankohtaisista asioista, tulevaisuuden näkymistä iltapäiväajan ja sitten kello 16 jälkeen meillä on vielä vapaamuotoista tilaisuutta siihen päälle. Joo, siinä on ihan kiinnostavia yritysvierailuja ja ihmiset on hirveästi tykännyt noista verkostoitumishetkistä, eli keskustelu on myös noissa väleillä. Kyllä. Tuohon on nostettu joitakin yritysvierailukohteita, siellä on paljon muitakin sitten mukana ja sitten seminaariosuus rakentuu niin, että me ollaan jaettu se useampaan trackiin. Että siellä on kaupan alan puheenvuoroja, sitten on vähän jaettu PK-puolelle ja kansainväliseen teollisuuteen ja sitten elintarvikepuolelle kiinnostuksen mukaan ja valitsemalla tuolta mielenkiintoisia palasia, niin saa sitten rakennettua siitä itselle mukavan kokonaisuuden. Ja siellä on myös kumppaneita sitten esittelemässä omia juttujaan tapahtuman yhteydessä. Kovasti pidetty ja suositellaan tätä kyllä kaikille. Joo. Paikka on helposti saavutettava messukeskus, niin ei ole ongelma. Ja ilmasta lounasta, sehän on aina tärkeä asia. Ja helpoiten homma käy niin, että tuosta kun nappaatte QR-koodin, niin pääsette suoraan tapahtumaan ilmoittautumissivulle ja sieltä löytyy sitten kaikki, niin yritysvierailukohteet kuin sitten toi seminaariosuuskin sieltä talteen ja nettisivujen kautta totta kai myöskin. Joo, ja siihen ei tosiaan enää kauhean montaa viikkoa ole, niin äkkiä vaan ilmoittautumaan. Ja... Kyllä. Mutta kello on 2 vaille, me ruvetaan lopettelemaan ja mielellään otetaan palautetta vastaan myös webinaarista, eli voitte kirjoittaa chattiin kommentteja tai sitten tuossa jälleen kerran toisen QR-koodin kautta pääsee antaa sitten palautelomakkeella myös kommentteja, jos haluaa. Me katsotaan, onko tullut kysymyksiä. Meihin voi sitten olla yhteydessä eri kanavia pitkin ja haastaa keskusteluun tai esittelemään. Tapahtumassa myös, tai sitten voidaan järjestää erikseen esittelyä myös aiheen ympäri. No joo, jos aihealue oli noinkin laaja ja siinä oli erilaisia vaiheita, niin mistä tahansa niistä voi esittää tarkentavia kysymyksiä. Hyvä, ei mitään. Me toivotamme oikein mukavaa päivää kaikille ja joo. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Kiitoksia. Moi.